Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa X-Criminals-ohjelman pariin. Minä olen Lauri Johansson. Mä oon Alli Niemelä. Haastattelemme tässä ohjelmassa ihmisiä monenlaisista taustoista, myös elämän rosoisia polkuja kulkeneita. Tänään meillä on vieraana Pauli Ojala. Kiitos kutsusta. Mukava, kun pääsit vieraaksi. No niin, tässä ollaan. Alli voisi vähän kertoa tätä meidän vierasta. Sä oot semmonen erikoinen kaveri, että sä oot yliopistomiehiä ja biokemisti, mutta sä silti noita linnakundien kanssa haluat touhuta ja auttaa heitä eteenpäin, ottaa duunia. Sä oot tämmönen ylhäällä ja alhaalla toimiva kaveri. Siinä on semmonen tarina, että jossain vaiheessa mä sain niin onnenpotkut ja jouduin olosuhteiden pakosta vaihtaa niin toimistotyöt rehellisiin töihin. Ja siinä sitten satuin olemaan niin vankilan lähetti jo silloin. Ja sitten vaan kundit piirissä alko kysellä sen vapautumisvaiheessa laskukiirussa ikään kuin, että tällaiset kundit, joilla oli aika pitkä vankilatausta, että oli tavallaan vanhat ihmissuhteet oli jo käytetty loppuun, niin sitten piti jotain keksiä siitä sitten eteenpäin, että eka kaveri, jonka rekrytoin ylipäänsä töihin, niin oli sellainen entinen muslimi, kosovolainen, joka oli kääntynyt kristityksiä. Siitä silloin alkoi. Mitäs se mua kiinnostaa? Mä oon seurannut sun työtä tuolla kadulla ja muuta, ja mun henkilökohtaisia ystäviä on sulla ollut duunissa ja muuta. Niin mä oon kiinnostanut se taloudellinen puoli siinä, että miten sä oot rahoittanut nämä sun avustushankkeensa, vaikka se ihan omasta taskusta? Mies, jolla on niin kuin sydän paikallaan, niin sanotaan, että tärkein ammattitaito on niin kuin asenne. Niin se on just niin, että mä tykkään siitä, että ensinnäkin monien kundien kanssa viihtyy silleen hyvin, että ei ole semmoista niin kuin paskan tärkeyttä. Se, että jos ne oikeasti tarvii sen työn, niin sitten se, jotenkin se dynamiikka toimii. Että, ja sitten tämä talouspuoli hoituu siinä vähän niin kuin ohella. Että sitten kun tehdään työtä, sanahan sanoo näin, ei sano, että otsasi hiessä, vaan sanotaan, että nenäsi hiessä pitää sinun leipäsi syömään, niin sanoo alkuteksti. Silloin vie kovempi hiki. Joo, se valuu sieltä ylhäällä. Mä muistan, kun mä nyrkkeilin kilpaa, niin silloin se hiki, niin kun se valuu. Nyt kun harrastaa ikämiehenä voimanostoa, niin otsa vähän kostuu, mutta silloin kun nyrkkeilin, niin se tippui tosiaan nenän päästä. Välillä vähän verikin kyllä, mutta mites toi historia? Jaakko Ojala oli sun isä ja sillä itsemurhan reissulla se lähti pistoolikourassa. Ei tappaamaan muita vaan itseään. Niin, kerro, miten kävi. Niin semmoista kunniavelkaa mä niinku koen vähän tähän, koska oli ennen meidän lasten syntymää. Meitä on 4 sisarusta ja isä oli armeijassa pyydetty vapaaehtoisia ja ilmoittautui vapaaehtoisia ja vasta sen jälkeen kerrottiin, että kyse on komppanian hartauksien pitämisestä, olkaa hyvä. Ja sitten se oli riadannut sen koko armeijan aikansa ja sitten se lopulta ajoittensa piippuun. Tuli yllättäen semmoinen niin kuin katutilanne ja ihan puskista, että isäni se oli aika kova kommunisti eikä kuulunut kirkkoon. Niin sitten kolahti hengestä sieltä isälle. Se on näin, että kato, mä oon huomannut ja olen itse siitä elävä esimerkki, että no, kovia jätkiähän niin kuin ei ole, on vaan pehmeitä, erittäin pehmeitä, mutta mitä kovempi se asenne, kun sillä pehmeällä jätkällä on, niin sen kovemmin se sitten murtuu. Että ei näissä, niin kuin, näissä vankihommissa ja näissä, niin sitä roolia voi vetää vaikka kuinka pitkälle, mutta sitten vaan kuolee pois tai sitten tulee järkiinsä ja antautuu elämälle ja parhaassa tapauksessa Jeesukselle. Ihminen näkee ulkokuoren, sanotaan, Jumala näkee sydämen, niin sanottiin kuninkaan valitsemisessa vanhat testamentissa ja toivottomia tapauksia ei ole. Se on semmoinen poikkeus, että langenneet enkelit ei saa anteeksi. Mä luen Eenokin kirjaa, johon tutkin sitä aika paljon, koska kumraan näitä kuolemainen tekstejä. Siellä se on niin kuin bestselleri, se Eenokin kirja. Ja siellä heti alkuun sanotaan, kun Eenok yrittää rukoilla näiden enkeleiden puolesta, niin Jumala on tosi ankara. Ne eivät saa anteeksi. Ja sitten kadotus on valmistettu
ei ihmisille, se on enkeleen valmistunut, mutta ei ihmisille. Sitten on, se, on, niin se iso tragedia on se, että jos ihminen sinne joutuu näiden enkeleiden langeneiden kanssa, niin siellä niillä kongeilla ei pärjää ihminen. Niin. Onko se sitten niin, että ihmisistä ei mukaan kukaan joudu helvettiin? No valitettavasti sinne joutuu, että se on, se on se tragedia. Me ollaan pelastamassa ihmisiä, ja mutta se, että penseet, tyytyväiset ihmiset, niin ei vaan uppoa. Sana ei uppoa. Se on sitä yritetty. Mä oon väitellyt tuolla yliopistolla, mä oon väitellyt internetissä mun kotisivut. Noin 10 vuotta oli Helsinki.fi-domeenissa isoin datavuosi sieltä. 10% sitten koko hommasta 10 vuotta, mutta se ei oikein, että kala ei tartu sieltä, kun ihminen on niin kuin tyytyväinen, mutta sitten jotenkin... Ahdistusten kautta. Niin se jotenkin vankilan raamattupiiri, sitäkin 10 vuotta Syrkässä oli vetämässä melkein viikoittain, niin, niin siellä, siellä oli jotenkin tuntui, että oli enemmän halua siihen väittelyyn ylipäänsä. Ja kaikki siellä uskossa on, tulee niin kuin oikeasti etsimään, mutta yliopistolla niin kuin debattien aika on ohi, väittelyiden aika on ohi. Ja, mutta missä on, on niin kuin etsijät, niin ne on usein sitten ne, jotka on tuolla päihdekoukussa, niin siellä ollaan niin kuin pohjalla sitten pystyy vetämään johtopäätöksiä. Sehän tästä tulee, kato, kun ei ymmärretä sitä, että kaikki niin hyvä kuin paha, jopin kirja, kun tutkitaan, tulee Jumalalta. Ihminen ajaa tuossa XC90 uudella Volvolla ja tienaa 90 000 euroa kuukaudessa, niin ei hän siinä koe mitään ahdistusta eikä Jumalan tarvetta. No, sitten vasta, kun iskee joku syöpä tai tämmöinen, tai poika rupeaa narkkaamaan, joutuu linnaan, sitten ruvetaan käymään seurakunnissa niin kyselemään, että kun sen parannuksen... Mun niin kuin viesti kaikille on ollut se, että katastrofi on aina sekunnin tai kahden päässä, että heti kannattaa tehdä parannus. Kyllä. Että niin kuin, mutta eihän niin sanotusti siivot syntiset niin, että ei ne koe mitään tarvetta. Ei tietenkään. Se, mikä mä oon oppinut noilta pitkään lusineilta tovereilta, on se, että ne elää silleen hetkessä, että kun ne vapaaksi pääsee ja puhelimen saa käteen, niin jos on vaikka joku epäselvyys jonkun toisen kanssa, niin mä oon kuullut niitä puhelinkeskustelua, että missä oot nyt, okei, pysy siinä, hoidetaan asia. Siten, että sanotaan, että ongelma, jota ei ota käsittelyyn, niin siitä tulee kriisi. Ja se, että ihmisellä on annettu Raamattu sanoa näin niin kuin yksi päivä, tämä on se päivä, niin, jolla voi niin kuin parannuksen tehdä. Ei voi laskea huomisen varaa. Eikä myöskään eilisen varaa, että mä oon joskus tehnyt uskon ratkaisun. Pitää niin kuin joka aamu ottaa ristin. Joo, ei sillä ole mitään merkitystä pelastuksen kannalta, että vaikka olet ollut 30 vuotta uskossa. Mutta kun kuolet, jos se Jeesus on sydämessä, niin turhaa olet uskonut 30 vuotta. Että se on se hetki, kun lähdetään, silloin pitää olla pelastunut. Valvoa, joo. Ja sielläkin kuulijoilla, jos tulee näitä sydämen asioita, niin kyllä me täällä jokainen studiossa kehotetaan ottamaan vastaan sitä Jumalan armoa tänään. Niin, ja kun semmoinen sukevalla, kun oli aikanaan se paljon puhuttu vankilaherätys 80-luvun puolessa välissä, niin se oli, kun, missä muun muassa nämä kuretupporeiset ja muut tuli uskoon, niin, ja vartijoitakin tuli, niin on semmoinen hieno levy mulla autossa, erään uskovan vanginvartija, joka oli tullut siellä kanssillaan uskoon, niin Erkki, oliko sen Lehtinen vai Lahtinen, Lahtinen taisi olla Erkki, niin laulaa just tässä laulussa näin, että ristiltä saa armahduksen vastaanottamalla. Että niin kuin, se ei vaadi mitään yliopistoja eikä koulunkäyntejä tai suorituksia tai parantelontekoa, vaan sellaisena kuin on ja juuri tänään. Ja just ne voi olla esteenä ne ajatusrakennelmat, se valtava oppineisuus ja omavoimaisuus. Tämä on uskon asia, tämä ei ole mikään järjen päätelmä. Et niin kuin, sehän siinä onkin, kun tämä on niin hassua. Kun... Ja sitten, mutta sen voin sanoa itse kokemuksella, että se on kiva, todella mahtavin tunne maailmassa, kun tekee ratkaisun ja huomaa, että se usko kantaa. Joo. Se on niin kuin mahtavinta tässä elämässä, mitä se voi olla. Se pitää mun mielestä muistaa silti sekin, että kun ihminen tulee uskoon, niin se tulee samalla myöskin, sillä on tämä elämän tehtävä, näky, kutsumus. Niin kuin Pietarista sanottiin, että jos katsoo sen läpi ja sanoo, että anna heti uuden nimen, sanoo, että sinä olet Simon, mutta susta on tuleva kallio. Pietari, Kallion lohkare. Niin sanottu heti myöskin elämän tehtävän. Ja sitten kun tyypit menee seurakuntaa, niin ne on pettyneitä, kun ei se olekaan sellainen. Siellä on riitaa. Siellä papeista niin kun, joku kolmannes edes lukee Raamattua. No. Ja ei usko, no niin, se on niin kuin, emme pitäisi luetella niitä Gallup-tuloksia. Mutta se, että se onkin idea, että kun mennään seurakuntaan, niin sinne ei mennä niin kuin
palveltavaksi, vaan palvelemaan. Jokaisella on lahja, jokaisella on omia lampaita, joita pitää heti alkaa kaitsemaan rakkaudella itsensä uhraten. Että se on se kutsumus, kun seurakuntaan mennään. Että no niin, ne on monesti sisäänpäin lämpeviä paikkoja. Se ei saa antaa masentaa itsensä. No, mullekin sanottiin tuossa yhdessä seurakunnassa nyt, että kun mä oon nyt koevapaudessa, niin mä en saa, mua ei oteta jäseneksi, niin kun mä oon niin kokonaan siviilissä, niin niin kuin pantiin tämmöinen. Onpa eri. No ei kelpaa Jeesukselle. Ei kelpaa Jeesukselle, kun on vielä lusimassa. Just. No. Ja tämä on isätön maailma. Seurakuntaan tulee se sama tämän ajan henki, että niin kuin Johanneksen kirja sanoo 2 kertaa isille, te olette oppineet tuntea Jumala, Sitten on lapsukaiset ja sitten on nuoret miehet, jotka on olevinaan väkeviä. Mutta isät puuttuu. Ja se on vaan... Se on sama, minkä Jeesuksesta oppii. Mä ajattelen, että Joosef, Jeesuksen isäpuoli, se oli totaalinen hylkääminen, minkä hän teki. Että se oli niin kuin hurskas lainausmerkissä. Että se oli nimenomaan tekopyhä. Jeesus tiesi sen, mitä on se isän niin kuin hylkääminen. Että hän on kaikessa kiusattu niin kuin mekin. Ja se on se tragedia, tyypillinen kundit, jotka on pitkät vankilatuomiot, että on se isän kaipuu. Kyllä, ja rakkaudet. Joo, tästä mä oon puhunut tuolla, kun mä oon käynyt nyt NA-ryhmissä ja seurakunnissa ja puhumassa ja muuta, niin tämä, mistä johtuu se, että nuoret miehet on vihaisia, katkeria, väkivaltaisia. He eivät ole saaneet isän mallia ja rakkautta lapsena. Sitten se oireilee vanhempana. Ja kertautuu. Seuraava sukupolvi vielä pahempi. Kyllä. Se on kuin kirous kalvaa. Tuosta muuten nyt sukua. Joulukin tuossa oli, niin yksi mun entinen jengikaveri, joka muuten kanssa hirtti itsensä tuossa Riihimäellä muutama vuosi sitten. Niin se aina sanoi mulle, että soitti, että late, että... Joulu on peruttu, että Joosef tunnusti. Niin sillä oli tämmöinen vitsi. Ja no. Nämä on tämmöisiä, Raamattu, jos mietitte Emmauksen tiellä, sanotaan Kleopas. Jeesus tuli sinne, ne ei tuntunut Jeesusta ylös niin. Jälkeen. Se, mitä te puhutte siitä tästä näistä asioista? Jeesus oli vastannut, että mistä asioita? Eli se on varma mun mielestä todiste siitä, että Jeesus oli huumorittanut. Ja mistä asioista? Ja se Kleopas oli Joosefin veli. Eli se oli Jeesuksen setäpuoli. Ja sen poika Simeon, siitä tuli alkuseurakunnan, sen kumarainen porukan johtaja, Jeesuksen velipuolen Jaakobin jälkeen, Kleopaksen pojasta, Jeesuksen serkkupuoli. Että ne on semmoisia tietotapaa, jos oli lojaali myös sukuansa kohtaan, mutta siellä on niin kuin kovia. Jeesuksen kenään veljistä ei uskonut siihen ennen ylösnousemusta. Ei ketään, siellä on 4 velipuolta. Pitää muistaa sekin, että Jeesus oli 100-prosenttinen ja on juutalainen. Ja heille on tehty liitot. Mähän vastustan joulua nyt nykyään, mä en enää vietä joulua. Eipä siinä mitään, joka haluaa viettää, mutta viettäköön. Mun mielestä se on saksalaisten kirkkoisien perinne, eikä mikään raamatullinen juhla. Mutta ketkä haluaa viettää joulua, niin viettäköön, mä en vietä, ja eikä siitä sen enempää. Siis yliopistoissa on väittelyt käyty, niinkö? Yritin haastaa siellä, julkaisin jonkun tusinan lehtiä opiskelija ainejärjestölehdissä, evoluutiokritiikkiä ja muuta. Muinaisen ihmisen tietotaitoa ja raamotun näitä kuvauksia sitä. Ennen vedenpaisumusta oli se antediluvioinen maailma, sen pitkäikäiset ihmiset ja fyysisesti terveemmät ihmiset ja näin. Ja se on todella kiehtova maailmankuva nousee, ei pelkästään maailman katsomus, vaan maailman kuva raamotusta. Ja Jobin kirja on tosi kiinnostava, sillä kerrotaan... alkuheimojen, 70 alkuheimoista suomalaiset pennit, F ei ollut, on yksi. Siellä sukupuuttoon kuolleet eläimet, dinosaurukset, koiran kesytys, hevosen kesytys, metallurgia, raudan keksiminen, pronssin keksiminen, umpilouhokset, jääkausi, siitä puhutaan luolamiehistä Jobin kirjassa, niin se on todella kiehtova, nämä detaljit. Kun Jumala puuttuu puheeseen, niin Jumala kysyy 77 retorista kysymystä, ei mistään teologiasta, vaan käytännön teknologiasta Jumala alkaa kysyä. Silti tämä maailman kirjaviisaat, pakko mainita erästä erittäin suosittu kirjailija Jari Tervo. Hän on sitä mieltä, että raamattua pitää lukea niin kuin muutakin runokirjallisuutta, että ne on vaan, ja sitten tämä yksi, mikä tämä Mäki, tämä dekkaristi turkulainen, niin mä lopetin seuran tilaamisen ja lukemisen siihen, kun se jatkuvasti mollasi raamattua niissä kolumneissa, että ne on niin kuin Lähi-idän paimentolaiskansojen nuotiotarinoita. Kyllä, Herra Jumala sen, että se on Jumalan sana, että tämän kun ymmärtää, niin
sillä pääsee aika pitkälle. Ja se pitää muistaa Raamatun käännöksistä, että ne liikaa niin kuin noudattaa vain edeltäjiänsä, edeltään käynnetä Raamatun kääntäjiä. Että esimerkiksi se, että kun sanotaan, että Esau oppi taistelemaan, Jaakob oppi lukemaan. Miksi on käännetty, että Jaakob viihtyi kotona? Kun kunnioittaa sitä alkutekstiä, se niin kuin sointuisikin paljon paremmin rimmaa siinä. Just tämä Esau Jaakob, se on niin kuin tärkeä opetus siinä, että no niin, meillä on se Esau, sanotaan, että se on suuri metsämies, ulkoilmaihminen. Jaakob, se sai lopulta suuremmat seikkailut, vaikka sanotaan, että se viihtyi äidin luona. Mutta loppujen lopuksi Jaakobin elämä on jännittävämpi kuin Esaun elämä. Ja sitten nämä on alkukielellä nämä Vanhan testamentin kaikki kun hebreaksi vedetty, niin siellä tulee tämä numerologia ja kaikki tämmöinen juttu, mitä niin kuin suomen kielestä Raamatusta ei löydy. Kaikki ne jaksotukset sun muuta, miten ne alkaa ja loppuu. Ja niistä mä en ole niin perillä, mutta on tämmöinen haju niistä, on jotain opetuksia niistä kattonut. Niin se on niin syvää, ettei sitä kukaan pohjaisesti ammenna. Se on tämmöinen aforismi. Sananlaskut, kun Gideonien uudessa testamentissa isä on niitä vankilaa jakanut tuhat määrin, niin nykyään siellä on sananlaskujen kirja mukana. Uusi testamentti, psalmit ja sananlaskut, se on todella upea juttu. Ja itse asiassa jopa uusi Raamatun käännös sananlaskujen kohdalla nimenomaan se on onnistunut kaikkein parhaiten. Että, ja sananlaskuissa on sellaisia lyhyitä käytännön elämän ohjeita, ja siihen sitä niin kuin mä kehotan niin kuin kundeja ja kaikkia meistä. Se on niin kuin kalenteri, 31 lukua, joka päivä löytyy omansa. Minä en nimenomaan halunnut nostaa kaksi sananlaskuista aina niistä saarnaan. Tuolla yksityisesti ja julkisesti, niin kaksi kovaa paikkaa sananlaskuista. Nimenomaan nyt, jos joku vankilassakin kuuntelee, niin. Sananlaskut, on mulla kirja tuossa, mutta en luntaa, mä muistan sen kyllä ulkoa. 28 ja 13. Joka rikkomuksensa salaa, ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Aamen. Aamen. Ja sitten vielä tähän rikollismaailmaan liittyen yksi, mitä mä itse noudatin aikana, että riitele, se on sananlaskut 25 ja 9. Riitele oma riitasi vastapuolesi kanssa, toisen salaisuutta älä ilmaise. Eli ei Raamattu sanani kehota meitä vasikoimaan toisten juttuja. Me kaikki vastataan itsestämme tuolla viimeisellä tuomiolla. Muuten sinut häpäisee, kuka tahansa sen kuulee. Se joo, ja sitten siellä on hyvä, mistä Laurikin kanssa aikanaan joskus puhelimessa, että jos miehen tieto herralle otolliset, niin saattaa hän sovintoa vihamiesten kanssa. Kyllä. Sen tekee Jeesus sen sovinnon ja hän ihmeellisesti laittaa asiat kuntoon ja tämäkin toimii. Mutta siinä pitää olla kuulijainen sitten sille vaellukselle. Mutta mennään tässä pienelle musiikkitauolle ja siitä jatkamme sitten Ex-Criminals-ohjelmaa Late ja Paulin kanssa tässä. Ex-Criminals. Kuuntelet Ex-Criminals-ohjelmaa. Minä olen Ali Niemelä ja... Minä olen Lauri Latta-Johansson Lapinjärveltä. Halleluja. Ojalan Pauli. Pauli, sä tulit uskoon joku kaunis päivä. Minä sanoisin, Antti Sainio sanoi, että usko tuli Pauliin. No vaikka niin. Se oli oikeastaan eka kerta, kun joku älys multa kysyä, että haluaisinko mä tulla Jeesuksen luo. Se oli Billy Graham. 87 stadionilla. No niin. Ja jo edes mennyt. Niin, silloin meni sinne. Pelotti kyllä tosi paljon, vaikka oli tietysti mitään vihamiestä ympäristöä ei ollut. Kaikki oli ihan into piukassa. Silti oli kova nostaa sitä penkiltä. Pakko sanoa tähän väliin, että meidän pitää, kun meillä on noita tilaisuudet, jos se lähtee käsistä, niin pitää, kun Tsiikki oli kaksi kertaa stadionilla, niin meidän pitää vetää kolme iltaa. Joo. Se on Raamatun yleisin käsky, kuulemma lukumääräisesti on tämä, että älä pelkää. Niin. Ja kyllä se edelleen Jeesus sanoi, että kuinka he voisivatkaan uskoa, he jotka ottavat kunniaa toinen toisiltansa. Niin. Ja sanallisesti sanoi, että ihmispelko panee Paulaan, mutta Herraa pelkävän tulossa. Jonka Johanneksen kirjassa, kun sanotaan, että rakkaus karkoittaa pelon ja rakkaudessa ei ole pelkoa. Niin. Älyllinen rakkaus. Niin. Ei älylliset syyt, tuolla noin, mä oon biokemisti, biologi, niin ei älylliset syyt, niin kuin, nekin ne kaikkien kivikovaksi
keitetyt agnostikot, ateistit, niin ei se ole älyllinen syy siellä, vaan siellä on joku katkeruus Jumalaa kohtaan, kiukku, kapina ja sitten just pelkää maineensa puolesta. Ja rahoituksen. Ja se on bigger fear, sanotaan englanniksi, isompi pelko. Se on se juttu. Jeesus sanoi, että älkää pelätkö niitä, jotka voivat teidän ruumiinne surmata. Älkää, se on käsky, vaan pelätkää häntä, joka voi tehdä molemmat. Niin sielun sekä ruumiin nukuttaa helvettiin. Matteus 10:28. Oli peukalopaikka. Milloin Lauri aina noin niin, kirjeet 10, lopettaa? Yleensä. Sillä tavalla, mä tulin uskoon aikanaan itse riksussa. Tämä sama kohta. Ja Jeesus sanoi, että älkää luulko, että mä oon tullut tuomaan maailman rauhan. Mä oon tullut tuomaan miekan. Mä oon tullut nostattamaan Minian uskovaa anoppiansa vastaan. Anopin uskovaa Miniansa vastaan. Että jos te seuraatte mua, niin te joudutte täällä maailmassa hankaluuksiin tämän tähden. Kyllä. Mä en lupaa, niin kuin Winston Churchill, että mä en lupaa teille mitään muuta kuin verta, hikeä ja kyyneleitä, se on Churchill. Että me vaan taistellaan loppuun asti, kävi miten kävi. Ja se, että se miekka on Jain, se on luku 7. Eli Jain, miekka hebreassa, niin se on itse asiassa myös auran terä, kun sanotaan auroiksi miekat tautaan. Rauha ei pääty milloinkaan. Mutta se on monin päin, että joskus on sekin aika, että takokaa aurana miekoksi. Kun puhutaan, että on esivalta olemassa, mäkin olen armeijan käynyt reserviläinen, ja niin kuin nämä yhdistyvät nämä molemmat asiat, että on olemassa väkivaltaa, on olemassa esivaltaa, mutta se pitää mennä ei yksilötasolla, vaan silloin se on yhteiskunnan moraali, yhteiskunnan säännöt, ja siihen on niin kuin alistuminen. Ja jos miettii, Paavalillehan sanottiin se heti kutsumuksesta, että minä tahdon näyttää sinulle, miten paljon sinun pitää kärsiä minun tähteni. Just. Sä meet keisarin eteen, sanottiin Paavalille. Kuka oli keisari? Nero. Ja Nero tuli hulluksi sen kohtaamisen jälkeen. Se oli 64, poltattiin oman kaupunginsa Rooman. Paavalilta ehkä lähti pää, mutta Nerota lähti kaikki sen sisältä. Se niin kuin tehdä vastarintaa pahalle hyvällä. Ei voi pahaa pahalla voittaa, jos on. Se pitää hyvällä. No tätä rukoilkaa vihamiesten puolesta. Mitä se tarkoittaa, että tulee tulisia hiiliä pään päälle? Alkaa nolottaa. Se menee se apatian läpi. Että kun kongilla tyypit opetetaan niin kuin Spartassa, että tuntee pois, amplituudit pois, menee ne negatiiviset, mutta myös positiiviset. Se kaventuu koko ajan se tunteiden skaala. Sitten vedetään kamaa aineita. Että ja lopuksi jää vaan viha. Lopuksi jää se vaan. Ja jotta se kova apatia se niin kuin saadaan pehmenee, niin se on vain rukouksen avulla eulogia, hyvän puhuminen, siunaaminen vihamisten puolesta. Tulee näitä tulisia hieltä, alkaa se vaha, alkaa sulaa. Joo, kyllä se on. Mulla oli jännä homma, kun tuosta tuli mieleen, kun aina puhutaan, että kymmenykset ja näin, ja varsinkin tuolla vapaissa suunnissa on paljon tätä, niin mun mielestä kuitenkin, kun joku luterilainen mummo, kun vetää polville ja kuule, niin ja muutenkin uskovalla, niin kovinta duunia, mitä me voidaan tehdä uskovat, niin on rukoilla. Joo. Varsinkin meidän läheisten puolesta ja esivallan puolesta ja kaiken tämän yleisen järjestyksen puolesta. Mä aikanaan testasin oikein kamapäissä, niin katsot tuossa, silloin muistaakseni vielä Happy Days, nykäänsä kuin muu nimellä se Espan pääsessä ravintola. Mä kävelin, kato kesällä jengiliivit päällä, niin sitä Espan puistosta lähdin sinne kauppatorille päin, niin mä en ikinä päässyt loppuun ilman, että joku uskova olisi pysäyttänyt ja kysynyt, että anteeksi, että saanko rukoilla sun puolesta, tai tuli sanomaan, että oon rukoillut sun puolesta, että sä tulet vielä uskoon. Ja mä saan nauroin aina, että siinä sulla onkin hommaa. Niin, ja miten kävi? Näin kävi. Ja se, että jos halutaan rukoilla sun puolesta. Ja edesmenne äiti vainaa tietenkin rukoili. Joo, 40 vuotta. Rukoili. Että, niin kyllä se on tärkeää. Että, mutta tämä sukupolvi on vähän katoamassa, että vieläkö nykypäivän äidit ja isät rukoilee lastensa puolesta. Se on vähenemään päin. Ja mä oon ennustanut jo kauan sitten, että tulevaisuudessa tämä kristinusko, jossa tunnustat julkisesti, että sä uskot Jeesukseen ja varsinkin siihen, että hän on herätetty kuolleista on tulossa takaisin vielä, niin sut julistetaan mielisairaaksi. Niin se on. Ja se pitää muistaa, että se yhteiskunta, missä Uusi testamentti kirjoitettiin, niin ei tullut yhteiskunnan laista kauhean paljon apuja, vetoapuja. Tavallaan meillä on helpompaa kuin niillä oli. Kyllä. Mutta se, että hyvä ja pahan tiedon puu, niin se voisi kääntää näin, että se on hyvä ja pahan kokemuksen puu. Eli se just tämä päihdeongelmat on se iso juttu. Mielenterveysongelmat, päihdeongelmat, kundit pääsee
ulos, niin tämä yhteiskunta on mennyt sellaiseksi niin kuin sivistyksen kromikilto, mutta se, että jos ei sulla koulutusta, se on semmoinen paperisota, niin kuin tämä hyppy niin kuin tavallaan työelämään integroitumiseen, se on tullut koko ajan isommaksi. Mulla on kokemusta tästä, nimittäin mä oon tässä hiljattain vapautumassa ja mun oli erittäin vaikeaa saada asuntoa. Aina kun mun nimi tuli esille, tuli tekstiviesti, että valitettavasti tämä osoite ei ole sinun uusi asuntosi. Sitten kun mä sain vihdoin ja viimein semmoisen firman kautta asunnon, mikä ei välitä luottotiedoista, mä en saanut sähkösopimusta sinne. Et mä joudun käymään monta firmaa läpi ennen kuin mulla menettiin sähköt. Hei, 350 on kuussa suunnilleen sähköt, niin ei saanut sen verran luottoa. Mutta sitten toisaalta taas, kun ajatellaan, niin monta kertaa jätkät, kun ne vapautuu ja muuta, niin valitetaan turhasta. Että niin kuin mulle tulee montakin mieleen, että kun ruuastakin valitetaan, niin totuus on kuitenkin se, no ehkä nyt jotain riksua lukuun ottamatta, niin vankilassa niin syödään melkein paremmin kuin kouluissa ja vanhainkodeissa, että olisi turha niin kuin valittaa, varsinkin kun se on ilmasta ja itse otitte sinne hommannut. Ja sitten mulla tulee aina mieleen Antti Sainio, mun hyvä ystävä, joka oli 44 Keravalla lusimassa sotavuonna, niin ei varmaan ollut kovin hyvät pöperit siellä. Ja sitten kun mietitään sitä tosiasiaa, että kun ei ole oikeastaan mitään maahanmuuttajia, me ollaan kaikki täällä kotonamme pallolla, niin jotkuthan väittää, että ei tämä ole pallo, mutta se nyt on toinen asia. 2 miljardia ihmistä suunnilleen elää alle eurolla päivä. Et siinä on näille päivärahavalittajille niin kuin jotain mietittävää. Toki Kiinassa ne on pienemmät ne tuet, mutta siellä on halvemmat nuudellikin kyllä. Että. Niin. Se vankilatyöhön ekskriminaa, mitä niin kuin teillekin haluan sanoa kehotuksena, niin ainoa asia isämeiden rukouksesta, ja sitä on 2 kertaa vahvistettu se sama tekstimuoto evankeliumissa, niin ainoa, millä Jeesus sitä kommentoi, selitti, oli, että sillä jos te ette anna itse anteeksi, niin turha luulla, että te tulisitte saamaan. Nimenomaan. Se on ainoa kommentti Jeesuksella siihen, että kosto on minun, minä olen maksava, sanoi Herra. Mm. Kosto ei ole niin kuin meillä. Se on sellainen, monet jää siihen niin kuin koukkuun sen tähden, että on joku, mikä lienee sitten muka kunniavelka tuolla, niin se on siinä. Toki mä, niin kuin usein julkisuudesta sanonut, että ottakaa taas kerran, niin mulla ei ole nykyään vihamiehen, niin kuin mun puolelta. Joo. Mä en ketään muistele katkeruille enkä millään, että joku Arnion kaverikin veti mut 300 000 ohi, niin en mä sitä pahalla muistele. Ja jos tulee vastaan, niin mä hymyilen vaan, että ei mulla ole mitään niin kuin semmoista. Moni varmaan ajattelee mua negatiivisesti, mutta sillä taas ei ole mitään väliä. Mä oon monta kertaa just verrannut tähän samaan kohtaan, minkä Pauli tuo esittää, isämeiden rukous, että ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksenämme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Siinä on ehto. Moni on varmasti semmoisessa katkeruuden kuopassa sen kanssa ja ne taistelee. Pitää kuitenkin muistaa, että ihminen on ihminen ja ne tarvii apua. Ne voi tarvii sieluhoitoa heidän puolestaan rukoilla ja johdattaa siihen, että he voi käydä läpi sitä. Mutta Ali, älä sano ittees uskovaksi, jos sä vihaat veljeesi. Joo, ei saa vihaat. Ja on olemassa voimakeinoja, mutta ja niihin asiat Jumalan myllyt kyllä jauhaa. Ne jauhaa hitaasti, mutta hienoksi. Mm. Kristus on seurakunnan pää. Ne mitä päässä on, siellä on aivot. Siellä on 2 lohkoa. Eläkö oikein käsi tietä, mikä vasen käsi tekee, kun tulee aivohalvaus, niin vasen ja oikein menee ristiin. Lammaslohkoon nyt on armon aika. Mutta mikä on se toinen lohko? Se on Juudan leijona. Joo, tulee sotapäällikkönä. Se on Juudan leijona, ja se, Luukas 4, Jeesuksen ohjelmapuhe, niin se jätti kesken Jesajan lukemisen. Ei ollut muuten Jeesuksen lempirulla, Paavalin lempi, Pietarin lempirulla oli Jesaja. Lukekaa sitä. Se oli pariskunta, herra ja rouva, Mr. and Mrs. Jesaja. Siitä tulee se Deuteronomi, se on se rouva. Jotenkin yhdessä 2 profeettaa pariskuntaa. Mutta se, että se lopetti sen Luukas 4 lukemisen, kun tuli tuomion sävyt, koska ne säästetään Jeesuksen toiseen tuloon. Että meillä on just tämä, ei joulua, mutta juutalaisuuden 7 juhlaa. Ajatelkaa, Raamatun eka luku sanoo, että iso ja pikkuvalo taivaalla, ne on moedim, taivaalliset tapaamisajankohdat. Meillä on ne kevään juhlat, meillä on pääsiäiset, helluntait, ne on lusittu, mutta syksyn juhlat on jäljellä, jos ne takaisin tulee. Lehtimaailu. Ja nämä tuomionsävyt, joo, just nämä pasunot juhla. Ja se, että Kristus on minun kosto, se tulee Jesaja 6.3 ja sanotaan, että Jeesusta ei edes tunneta, kuka on tuo, joka tulee tuolta idästä. Tuo sotapuku päällänsä, puvultansa uljas, minkä tähden sun sotapuku on
veren ryvettämä. Se on ilmestyskirja 19 lainaa sitä, että oli koston päivä oli mulla mielessäni. Ja se on vihollisten verta tällä kertaa, ei enää mun omaa verta. Niin se on niin kova sana. Jeesusta ei tunneta, kun se tulee sieltä. Mennään vielä tähän vankilahommaan. Sä oot kertonut, että 14-vuotiaana sä sait kutsun riihmeen vankilapiirissä. Tämmöiset kososelta. Pääskö Kosonen koskaan vapaaksi? Joo, mä myöhemmin on kuullut sitä, kun se jäi niin mulle mieleen. Se oli niin valtavan iso mies. Ja tunnen hänet. Joo, mä myöhemmin, mä en edes tiennyt sitä nimeä silloin, mutta se sanoi, että lähde niin kuin vankilatyötä tekemään, kun katso varmaan, että on sen verran niin kuin vakava ehkä mieltäni, että on semmoinen vitsin kertoja, niin mä kuulin, että se saa perinnönkin ja kaikki isot rahat se niin kuin mulle, että pummatti, ehkä se antoikin niitä rahojansa ja lopulta se katsottiin Nivaniemeen, että se ei koskaan päässyt pois sieltä. Et toki vaarallinen kaveri oli varmasti ja semmoinen impulsiivinen, mutta yhtä kaikki, niin se osasi raamattunsa ja se kutsui muita raamattu piiriin siellä ja ei se koskaan sitä päästetty siviiliin, ei haluttu ottaa sitä riskiä. Karilla oli ongelma se, että kun hän aina vapautui, niin hän tappoi jonkun hyvin lyhyenä sisällä. Siis tämmöisen spontaani jonkun jutun teki, että... Ja sitten kun hän oli pyttykakkussa lusinut, se pantiin Nivaniemeen. Ja mä en ole enää varma, että jos kuuntelee, niin terveisiä. Mutta voi olla, että häntä ei enää olekaan. Mutta kuitenkin, mä kuulukaan sitten. Joo, mutta niin, hänelle kävi näin. Ja korjattakaa tässä yksi niin kuin väärä luulu, että Nivaniemen sairaala Kuopiossa ei ole nimenomaan vankila, eikä mikään. Siellä ei lusita, siellä ollaan hoidossa. Ja sieltä pääsee pois, kun paranee. Itsellenikin on käynyt näin. Mä oon yksi joskus. Mutta niin Kari oli siitä erikoinen kaveri ja kuuluisa. Että hän söi ämpärilliseen kastiketta ja kymmeniä perunoita. Me oltiin Perunateatterissa hänen kanssaan 85 konnulla. Eli tässä on jo kohta 35 vuotta tulee kohta aikaa. Niin Kari katsoi niitä perunoita. Katsoi nyrkin kokoisia perunoita, niin Kari katsoi tälleen ja sanoi mulle, että katsos late, että onpa isoja perunoita. Että näitä ei varmaan menisi kuin 60. Oli se iso mies. Joo. Kari oli uskossa semmoisessa... Eihän me voida kenenkään uskoa punnita tai mitään, ja moni puhuu niin kuin linnauskosta ja tämmöisestä, mutta mun mielestä ja monen muunkaan niin ei ole mitään linnauskoa, on vaan uskoa ja epäuskoa, että niin kuin ei ole erikseen mitään linnauskoa. Ja pitää musta niin kuin Jumalan laki, yhteiskunnan laki, että yhteiskunnan laki on minimi, jos haluaa sieltä pois, niin ei pitää antaa edes tekosyytä, kun silloin kun on 5 vuoden seuraamiset tällaiset, mutta sen päälle tulee vielä raamatun laki sitten. Se on vaan niin kuin otettava tavallaan lusikka kauniseen käteen siinä. Ja nämä epätoiset kaverit, niin senkin mä haluan sanoa, että jos kuulutte näistä, tämä itsemurhateema, että jos joku kertoo, että suunnittelee, aikoo tehdä, niin se on aina hätähuuto. Niin, ja siihen pitää aina tarttua. Että ei ole niin kovaa tyyppiä, joka ei soittaisi 112, jos sille kerrotaan, että joku aikoo, niin kyllä ne soittaa oikeasti, koska se on se velvollisuus. Ja semmoinen kunniakoodi löytyy tavallaan, se on niin semmoinen pettymys kundeille monelle, että kun ne pääsee pois, niin yhteiskunnassa ei olekaan vastaavaa sellaista kunniakoodia. Ja se on niille järkytys, että sitten niin alkaa halveksua yhteiskuntaa, mutta se on niin kuin minimi. Joo. Mulla on yksi kaveri, joka on ollut sinun vielä enemmän kuin minä, niin käveltiin Kuopiossa vuosympyrää. Ja mä sanoin sille, että sä tulet vielä uskoon. Niin hän on nuorena miehenä ollut linnassa uskossa, että ei hän enää tule. Ja se vapautui seuraavana vuoden heinäkuussa ja sen jo vuoden joulukuussa tuli uskoa. Terveisiä vaan Rekolle, jos sattuu kuuntelemaan. Niin, kerrankin mä ennustin oikein. Pasilla studio. Se sanoi aina, että kun olen late, että sitten kun menet siviili, niin muistan nyt, että siviili se ei pärjää linnasäännöllä. Ei pärjääkään. Jos mä menen Prismaan, niin mun on jonotettava siinä kassalla ihan niin kuin muutkin, että en mä voi mennä niin kuin naaralla aina siellä jonon kärkeen. Niin. David on tuossa, miettikää se Davidin rosvorejengi. Siitä tuli kuningashuone, mikä on raamattu lupaa, että loppuun asti sekä pappi, saadokilainen, että ja mihin se oli rikollisjengi. Davidin luokse tuli velkautuneita miehiä. Pauli tuo lohtua meille. Siinä tuli, tuli katkeroituksessa olevia miehiä, jotka oli menettänyt puolisonsa, oli menettänyt talonsa, ja niillä oli palkkionmetsästäjät perässä. Ja ajatelkää, että David, ne filistealaistenkin joukkoon ilmoittautui. Ne oli niin epätoivoisia, että vaikka ne rakasti Israelin maata, niitä oli pakko.
Nythän löydettiin maailman suurin suolaluola, just sieltä, missä se oli piilossa, Kuolemeren se länsipuoli. Siis se on niin kuin, meillä on niin kuin kymmeniä kilsoja pitkä luolasto, missä sen tähden ei löytänyt niitä muutamia kymmeniä, niitä, niistä on niitä valiosotilaita myöhemmin Davidille, niistä uskollisimmista, monille pakanakin, että ne on juutalaisia edes. Niin se, nyt tiedetään, vaikka on 7000 palkkion metsästäjää, ja kaksi kertahan Davos von Saulin surmatakki, mutta ei saa koskea herran voideltua. Se oli vähän niin kuin poliisi siinä. Niin nämä on näitä paimentolaiskansojen tarjoja Jari Tervon mukaan, niitä kannattaa uskoa. Mutta sieltä lähti se kuningashuone Daavid näistä katkeroituksellaisista miehistä. Niin ja se on ikuinen pappeus, eikä se on luvattu, että se on niin kuin valtakuntansa on loputon. Näin, joo. Mutta mennään eteenpäin vielä, ja tuossa alussa puhuttiin, niin sä oot ottanut kavereita Pauli Ojala töihin tuolta suoraan vankilasta, ja se joku tässä ohjelman kuulija siellä vankilassa, kun oot tätä nyt. Voisiko kirjoittaa tänne Radio Dayhin Ilmalankuja 2 00240 Helsinki ja niin. Ex-Criminals laittaa siihen. Kato, mä ainakin olen tavannut paljon vankilakundeja, ketkä niinku, niillä on ammattitaitokirja. Kirjallisemien hommissa on muita tämmöisiä, mutta sitten kukaan ei oikein niinku ota niitä, kun ne on... Näette, niin. Vaikka mun tapaus. Joo. Mähän olen nyt saanut eläkkeensaaja, mutta kun vapaudun, mutta jos mä haluaisin töihin mennä nyt, mä oon ollut 14 vuotta vapaana sen jälkeen, kun mä täytin 15, ja nyt mä oon 54. Kuka mut palkkaisi, jos mä menisin kysymään, no moi, että olisiko töitä, että mä oon vähän osannut kirjallisuuden hommia. No mitä sä oot tehnyt aiemmin? No ei mulla ole mitään työkokemusta. Kuinka vanha sä oot? 54? No joo, katsellaan. Ja niin kuin, eihän kukaan palkkaa semmoista kundia. Ja toisaalta on myös ihmisiä, jotka haluais, niin... jossain lumitöitä ja tällaisia, niin mielellään ottaisi jonkun parannuksen tekijän, joka katuu. Mutta tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, niin radioiden kautta ottaa yhteyttä, niin talvi tulossa ja mitä tarvitsee tuollaista ulkotyötä, niin tuolla on kundi, jotka haluaa tehdä, niin jos olisi vain jotain paikkaa, missä tarmaansa purkaa. Tämä on hieno asia. Pitää olla vaan tosissaan. Tosissaan, ja se on se rakkaus nimenomaan, että se ei ole vain sanoissa, sanahelinää, vaan tässä, se on tekoja. Tässä kohtaa tullaan siihen, mikä on nykyään Suomen vankiloissa kaikkien ongelmien juuri, niin on tämä vakava päihdeongelma. 4 vangista 5, eli 80% yli vähän, on vakava monimuotoinen päihderiippuvuus, niin kuin oli mullakin. Mulla on oikein diagnoosi siitä. Niin, ja nyt mä oon kuntoutuksessa nyt viimeisen puolen vuoden aikana, niin tämä on se, mistä kaikki niin kuin lähtee. Ja kyllä mä näin niin kuin voin todeta, että kaikki niin kuin NAat ja AAt ja kurssit ja muut on hyviä varmaan joillekin ja niistä on apua, mutta pysyvä ratkaisu, missä on tehtaan takuu, on se, kun antaa elämänsä Herralle, niin Jeesukselle nimenomaan ja rukoilee voimaa, että niin mäkin pääsin kamasta eroon, kun mä rukoilin Herralta sitä apua, ja ei ole sen jälkeen tehnyt sama mieleen. Homma. Niin. Piri lähti yhtenä päivänä. Joo. Se on ihme. Ja semmoinen nöyrä rukous. Niin suuri rakkaus kuin siihen olikin. Se, että tossakin asiassa, niin kuin, että rukous lähtee siitä, kun puhutaan addiktiosta, että kiittää. Niin kuin Paavali sanoi, että hänelläkin oli joku ongelma. Sanoi, että niin hän siis on tyytyväinen tähän ja tällaisenänsä hän palvelee Jeesusta ja hän on niin kuin pistin lihassa. Ja miksi minut tuomittaisin siitä, mistä minä kiitän, että se lähtee tämmöisestä avunpyynnöstä, että rukous ei ole manaamista. Me ei voida Jumalaa niin kuin samaanit, en luule, että Jumala on joku pajatso, joku mekaaninen juttu, että sitä voisi komentaa. Se ei käy niin, se on nöyrä anomus. Eikä ja sitä heikkoudesta käsi. Niin, heikkoudesta käsi. Ja sitten kiittää niistä asioista, että kiitos, jos on yksikin päivä selvänä. Että sen päälle rakentaa kiitoksella. Otetaan tähän ohjelman loppuun sitten vielä tämmöistä vähän rukousta. Ja Raamatussa sanotaan näin, että otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika, nyt on pelastuksen päivä. Sanotaanko vielä Jumalan puhelinnumerokin tähän, jos joku haluaa soittaa? Anna Jumalalle. Sehän on se 5015, eli psalmi 50 ja 15. Aivan. Mitä se kuuluu siellä? Osaatko lukoa se? Mä en osaa sitä. Multa tulee tästä saman tien. Se on hädänpäivänä, se on se juttu. Joo, avuksesi huudan minua hädänpäivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Tämä nimittäin on kova, tämän jälkeen se sanoo, että älä luule,
jos sinä, joka vihaat kuritusta ja heität minun sanani selkäsi taakse, jos sinä näet varkaa, niin sinä mielistyt häneen, pidät yhtä aviorykön kanssa, päästät suusi puhumaan pahaa, niin älä luule, että sua kuullaan. No niin. Pitää kunnioittaa. Mua rupesi jo pelottaa. Joo, kyllä siinä ehtoja on. On. Mutta tässä lopussa sinä, rakas kuulija, siellä olet sitten siviilissä tai vankilassa tai avotalossa ja lähetetään täältä terveisiä tai kyllä tai kaikille. Tai vaikka Arkadian mäellä. Arkadian mäellä. Niin. Että rukoillaan tässä lopussa. Sinä, joka haluat antaa elämäsi Jeesuksen käsiin, yhdessä tässä yhdymme rukoukseen. Voit rukoilla siellä perässä, siellä missä oletkin. Jeesus, tahdon luovuttaa elämäni sinulle ja seurata sinua. Anna anteeksi minun syntini ja pese pyhällä verelläsi minut puhtaaksi. Ota lapseksesi. Kiitos Jeesus. Näin yksinkertaista se usko tulo ja tästä se seuraaminen lähtee. Miljoonat ja miljoonat ihmiset on tällaisen rukouksen jälkeen saaneet kokea Jumalan armaa. Yksi niistä on Lauri Johansson. Kyllä, ja minä lähetän henkilökohtaisesti terveisiä kaikille, ketkä mun tuttuja ovat tuolla vankilamaailmassa. Niin muistakaa, jos mulle oli mahdollista muuttua Jeesuksen avulla, niin kyllä se on teillekin. Että ei tässä ole sellaisia tapauksia, että kun sanotaan, että on sulle hyvä juttu, mutta en mä tarvi. Me tarvitaan kaikki. Aamen. Ja kiitos Pauli Ojalalle tänään, kun oli asiantunteva vieras oli. Kyllä, tänään olisi jaksanut kuunnella monta viikkoa. Ja vielä niin, että hän on Pauli Ojalan tämän ohjelman pilottijakson ensimmäinen vieras. Aamen. Kyllä. Joo, tosi hieno homma ja siunausta sinne kaikille kuulijoille. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla. palaute@radioday.fi tai postitse osoitteeseen radioday/excriminals ilmalankuja 2i 00240 Helsinki. Edellä kuultiin ohjelma Excriminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. X-Criminals-ohjelma haluaa rohkaista muutoksen mahdollisuudella erityisesti toivottomissa tilanteissa kamppailevia kuulijoita. Haluatko varmistaa sarjan jatkuvuuden Radio Dayssä? Soita numeroon 0600 111 77, siis 0600 111 77. Lahjoitat 10 € ja 26 senttiä ohjelman kustantajalle Kristityt yhdessä ry:lle. Lämmin kiitos tuestasi. Radio Day.